Vai vaikuttaako se mihinkään? Äänellä sun ei haihdu kuvasi pois. Kiitos. Kiitos. Joo, kyllä musta tulee tähti, mutta en tiedä tuleeko musta pop-tähti. Mutta katsotaan. Taivas kumartuu kattojen ylle. Lammikoissa täysikuu, jalat mua vie, ei haihdu kuvasi pois. Usma on 20-vuotias matkailualan opiskelija. Usma lauloi Helsingin karsinoissa 9. ja oli ensimmäinen, joka pääsi jatkoon. Siitä seurasi asiaan kuuluvat aplodit. Ensimmäinen jatko. No, en mä odottanut, että me kaikki edes esiintää. Varmaan toi aika paha paikka jollekin, joka ei ole ikinä esiintynyt, niin heti joutuu se 100 ihmisen eteen. Sydän pysähtyy, se ei mene pois. Aamu yöllä kumpikaan meistä ei jaksa enää juhlia. Kiitos. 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 Joo, itse asiassa pienestä tytöstä asti ei mulla ole mitään muuta niin unelmaa ikinä ollutkaan pahemmin. Se on ollut aina. I made it through the wilderness. Somehow I made it. Susanna matkusti Vaasasta Turkuun osallistuakseen Popstars-koelauluihin. 19-vuotias abiturientti on haaveillut pienestä asti pop-tähden urasta. Anna mulle farkkusi sun, ne puutsit onko mun. Farkkusi voisin pitää. Anna mulle sedesi pois. Poisten esiintymisestä taas näkyi kokemuksen puute. Käyttäytyy, oudosti tuo nainen näyttäytyy, vain kauneimmillaan juhlimaan. Tampereen koelauluissa numerolla 86 lauloi Jenni. Hän on 19-vuotias abiturientti Kuopiosta. Kilpailutilanne on Jennille tuttu, hänellä on takanaan useita vuosia kestänyt taitoluisteluura. Hän on neiti, neiti groove, ei olekaan sekoitin. Mä koitin ajatella, että nyt ei ole jännittämisen paikka, että nyt täytyy niin kuin eliminoida kaikki ja koittaa vaan olla se, mitä on ehkä. Ilta lyö huoneeseen. Oli viile. Kuulit oikein, kiinnosta ei. Ja vaalealla tytöllä on lenkki tossut sylissä. Se saa silmäni auki ja jalkani nousemaan.